Moro, tää on meidän kadulta. Tää on meidän amfetamiinipätkä. Jete tätkä, olla ei kännissä, sokerit kännissä. Olla MC Maneja, faneja. Meillä on paljon daneja. Voitetaan joku vitsin skadeja. Joku MC Mane yrittää vetää steppaa. Ja sitten me voitetaan. Me ollaan Suomen gangsta-räppärit eli Ice Cube. Ei oo kukaan. Koska täällä voittaa Suomen Easy E ja se olen minä, MC Tommi. Teillä ei oo mitä mahiksi voittaa mua rap battlessa. Mä hakkasin sut vaik sulla ois detka, hänen fretka. Tarvin cashia, kaikkeen dashia. Mulla ei oo muuten hyppivä auto, mutta kun mönkkäri, joka ei edes enää toimi. Sulla ei oo edes fyrkkaa. Sulla ei oo MCs ainoastaan hänen fane. Sun mutsis menee stadissa se sanoo chillo muka mahiksi muu voittaa. Mut kun siellä vaan miettii, et onks Huge L se lempiräppäri. Ja sanoo, et Huge muka vois voittaa mut. No ei todellakaan, koska sen nimi on Hugo Uno. Sen oikea nimi on ihan joku Funo. Truno, joku Dudsonin Duno, joku Dudsonin Jukkalta vetää mukaan MC Mane. Hänen fane, se saa turpaa fane, koska se on funny. Hei, Stepa sano, et syö papu, jos oot nälkäne. Mut mäpä sanon, et jos sulla on nälkä, niin syö. Kaivokselassa, pizzeriassa, missä vaan pizzeriassa, kaivokselassa. Täällä on kaikki pizzerioita, ne foita noita, on sun nimi foita, on sun voitas naamassa, kun se vähän näyttää siltä, se vähän läski, no daski, Janne Fäski, mulla on cashia, sulla ei daski, vaikka ois talvi, niin pidä silti huppari ja käppi, aina fäppi, he onks sun dätti, tää on mun aluetta gäddi, aina fätti, onks sun vähän dätti, kätti, on shit, on fätti. Sait sen vähän turpaa. Tosta tulee. Hän sturdaa. Sait sen turpaa. Sä oot turpassa. Sä saat tosta ja tosta. Hei, onks sul edes cashi? Nyt on talvi. Mut mitä sitten Falmin Galmi? Mennäänkö Malmi leijuvaa? Koska me ollaan kaivokselasta. Vaikka olisit syntynyt, jos ei mut asu kaivokselassa. Niin on hyvä juttu. Täällä on kaikkea mitä voi tarvita ja aina farmita. Täällä on farmeja, jos asuu vaan pizzerioita. Noita täällä on ostoskeskus, minkä nimi on Kaivokselan ostoskeskus. Mitä sitten? Onks sun fitte nitte? Mikä sen nimi oli, kun se nimi oli Gangsta Nitte Fitte. Täältä tulee MC pelata joka päivä MV3, MV2, kaikki MV. Täällä on Battlefield, pelataan 3. Mennään kadulle, sanotaan, että missä me ollaan. No. Mä sanon, että me ollaan kaivokselassa. Hän on dassa. He dassa. He dissat kaivoksella. Sitten sä turpaa, jos sä sanot jotain. No se on läppää. Vaikka sä sanois dättä, niin sä et voi tietää, onko se läppä on. Suomen parempi kuin Stepa. Suomalainen on mun nimi. No ei. Mun nimi on King Kong. Hei, joku Tokyo Drift on mukaan joku kova leffa. No mietipä, jos me tehtäis gangster-leffa, niin tietenkin me voitetaan sillä Oskari ja Emma Kaala. On cashia, vähän rahaa. Mitä sitten dalaa, falaa? Hei, autos palaa. See you later, man. You are this man.